Mopsi on taas ihan... Kauhee päässä. Depressio on vallallansa taas. Mä oon kauheesti kuullut. Ei oo ku migreeni. Migreeni? Mistä se semmonen, ettei se vaan sitä samaa kuin mulla, että osaa tällä dementiansa. No, meihän omalle paikalle mennessä istumaan vallan pystin kokonaansa, ettei tarvitse aina komentaa sua, vaikka en mä sua nyt niin kamalasta muuten niin komentaa. Mitään tekemistä. Ei oo mitään tekemistä taaskaan. Mitä keksitään? Jotain kivaa. Muure. No. No, semmonen asia, vallan mies, että miten ois yksi matsi kompuutteri lentipalloansa. Okei, mutta mä aloitan nyt, kun sä viimeksi aloitat. Aloita sää nyt, mä aloitan huomen sitten. Oota vähän, mä paitan keksin. Meni sun vuoro. Keksin ne lattiaan. Yks nolla. Kato, kato, se huomas näkö, me jäi sisäpuolensa. Mitäs, täällä komennellaan. Manu ja Mopsi, syömään. Nyt on makuuruainilaatikkoansa. Kauheeta. Kyllä me kohta tullaan. Mistä se mukaan meni sisään? Kelata se meni. Kelataan taaksepäin. Kelaa taaksepäin, mä haluan nähdä sitä. Ai jaa, sä veit mun suk jo. No niin. Kyllä. Mun vuori alkaa. Hei. Kuule, hei. Nyt sinä saati taas mieleensä. Nyt kuule, mä teen sukkila. Keksintönsä. Tämmönen. Tää on tämmönen käsi, jolla voi harjoitella kättelemistänsä. Hyvää päivää. Tiedätkö mitä? No? Sä voisit ehdottaa tuota Paavolle. Paavollensa? Hmm. Kyllä. Eihän sillä ole kuin 5,5 vuotta ennen kuin se pääsee töihin. Niin. Se... Kamalan kamalaa. No, kokeillaan. Livenä. Päiväänsä. Jatketaanko matsiansa? Jääs nyt taas. Niin kuin mä sen äsken jo sanoisin, se on makaryöni laatikkoansa. Tulkaa syömään nyt, ette sä pääset taas laihtumaan. On tämä merkillinen talous, kun koirakin on tärkeämpi kuin mä, vaikka mä olen sentän tellukka sun omaa rakastavaa vaimos. Mä en kestä ennäänsä. No sä vaan mua pulskistutat kamalasti ja mulla rupeaa sydän- ja verisuonitauti. Mä oon riski jäässänsäkin, jos tää voitsinsa. Sä jatketaan mua kyynistytät. Mä menen syömään, jos eten tulee. Ei välitä mitään tuosta tellusta. Noniin, antaa tellu nyt vähän mököttää, jos tuntuu. Pitää senkin oppia vähän vastuutansa. Hei, pistä. No, antaan. No niin, ja